Joakim, onko nyt mukava olla videossa? Joo, on tää ihan. Oota. Näytäpä sun kaikki saudet. Varmaan kaverit haluaa niin näkyvästi ne. Okei. Näytetään. Mulla on kaikki sautit. Mä luen tälle. Siinä ovat ne. Laita alusta. Ihan alusta. Mene ylös vaan. Vielä vaan. Jatko vaan. Mene niiluja kohdalmat. Ja näytä mikä närisiä ne on. Ne vaan alas. Onko sulla kaikkia sanoja kaikista? Hei monta sanaa taas. Mikä tää on edes? Mä en kovin tykkää tästä Skyrimistä. Kyllä mä tykkään tästä aika paljon, mutta onko näitä sun asseet? Mikä se assaltti tää oli? Mä en muista. Carl Dragon. Hyvä on. Carl Odahviin. Carl Dragon. Kauan me kuvaattais tää jakso? Te saatte päättää. Nyt? Ja siellähän se lohikänne tuleekin. Nyt sä veität ihan varmana. Niin safeita. Joo niin. No niin, onks valmis? Pelaamaan. N-Y-Y. No niin, nyt. Fight! Odahviin! 2 dragonia! Odahviin! Se. Odahviin! Help me! Onko se sun kaveri? Oh. Odahviin Dragon. Hei sä oot tiedä Joakim. Voinko mä roolaa vähän? No niin, nyt näkee hyvin. 2 dragonia, kumpi on kaverisi? Ei tuo oo. Tuo mikä sun käynyt tuossa. Ootas. Onko tuo Odahviin? Jee, mä en menettänyt enkaan, kun mulla oli tää kilpi. Ja, me silloin pikkusen pro. Katti on saanut jo aikaisemmin. Mutta mulla on tuo vähän koppi. Hei, voiks näyttää kohta ne asses, kun sä oot voittanut tohveen lohikäärmeen? Katsotaanpa sun heastia. Aika vähän. Voitan drakuunia ihan läheltä. Hieno ase muuten. Siellähän se Se on. on aivan mies. Siisti. Nyt Kattokaa, älkääpä Sulla ei ole siis yhtään enkkaa, siis vähän basteri. Mä katson sen läheltä. Joo, hieno. Se on krosti. Toi vaan viitti tulla vaan mua lähemmäs. Onko tuo Odahviin? Aika siistin näköinen. Nyt näkyy ihan helkkarin läheltä. Tää on tähti. Se on niin helkkarin siisti. Onko sunkin mielestä? Tuolla on Odahviin. En mä halua nähdä se Odahviini. Tossa se on. Ui, aika siisti meni tosta ohi. En mennytkin. Näkyykään kaikki tän? Julkaistaanko tää YouTubeen? Joo. Mä laitan sen. Onko teillä jotain tausiohtoa? No sitten kun tää on videoitu, niin lisätään. Onko laukkua? Mitä onko? YouTubessa. Mulla ei sillä oo. Laitaanko sille? Hei näytäks? Joo, ota hyvä tuo pouvu. Tuo ei vaan viitti. Laitaanko sille se? Ei me viititä varaamaan. Laita ihan omaa, joo. Ja sulle se, joo. Tehdäänkö sulle oma YouTube-käyttäjä? No me tehdään... Ei jättivosara. Jerro, haluuks me tehdään sulle... Tehdään YouTube-käyttäjä, me laitetaan nää sulle. Eikö laitetakin Joakim? Joakim, sitten saa kattoo minkä näköistä tää on. Varooks Joakim taas? Sun tissis on ees. Pikku hienosti näkyy äsken. Näkyy niinku kauleppas, eikö näkynytkin? Oi, mä oon nähnyt! Nyt näkyy! Oi, siisti! Temppu! Oi, tää ei oo kyllä glitsiä parempi. Hyvästi, Drakoni. Mitä sä saat? Katsotaan. Monta. Paljon sulla on kultaa? Voiks näyttää noille? Onko nuo sun kullat? Tossa. Joo, aika paljon. Oikeessa elämässä. 6000. Joo, voiks näyttää nuo asset? Varmaan katsojat haluais nähdä ne. Kaikki. Okei. No niin. No niin, aloitetaan. Tässä on mun asset Nordin. No, joo. Hienot. Oi, tuo siisti. Mä sainko mä aloitin ton? Tuonkin mä oon saanut. En oo tätä varsinkaan. Joo. Millä levulla sä oot? En muista. Onks se 42? Oh. Joo, oot. Level 42. Näin pitkällä. Ja näytä nyt ne asetut. Joo, näytä mitä tää on. Onko tää tuli? Ei, se ei mene. Mikä tän nimi on? Siis mä katon. Laitetaan tän nimi.
Joo, siinä. Seuraava. Onko tää sulla päälle? On. Jaa, no sitten. Mä pitää näyttää nimiikin varaamaan. Burnish Board of Blades. Elven Grove. Joo, se voi. Sano vaan nimet heille. Lazarov, Axe of Expelling. Mä siis. Grand Staff of Karmin. Mitä tää ampuu? Iron. Okei, näytetääänpäs tämä teille. Onko tuo se Ja pysty? nyt näytetään. No se... Oi, tuo näkyy siististi. Voittaisko mennä kattoo tota... Nyt opit tuo sauti! Opitko? Ei, mulla se on jo otettu. Milloin? Ottiks sä se äsken? Ottiks sä se silloin kun Jerro oli täällä? Tässähän tämä taikasava tekee. Voinko sä antaa kaikki sun taijat? Myös. Ei. Joo, näytetään tässä jaksossa vaan ne asseet. Joo, ei se nyt on niin kauheeta seurata kaikki aseet. Kyllä se näette pelin aikana joskus niitä. Joo, nyt ei kuitenkaan tuhlata aikaa semmoisen turhaan. Tässä on tällainen aika. Saanko mäkin muuten kohta kokea tätä Skyrimiä? Ei. Hyvä on. Mitä nyt tapahtuu? Minä menen nyt tekemään tähän asseeseen taikaa. Mihin jos se edes? Haluatko nyt mainostauon siksi aikaa? Joo, okei, teen vaan. Hyvästi! Ostakaa! Ostakaa! Mikä se on? Uusi puhelin! Maksaa vain 2 euroa, Nokian merkkinen. Se on vain 2 euroa. Ostakaa ihmeessä 2 euroa. Se tuli ostamaan. Hyvästi! Tuleeko Suomi? Mainos. Masterchef Junior tekossa. Jerry Hietala. Ja hänellä on se 2 euron puhelin. Sitten täällä on leipää tekemistä. SodaStream. Tehdään liukaa siitä. Hän on Tseko. Se on merch. Joo, ei saa. Mitäs täällä on? Mainostaanko lappu? Onko ne muukka? En nyt. Oli siellä. Mutta tulkaa nyt. Mainoskaatko loppuun. Nyt. Terve, me pitkään matkustettiin tänne siis. Hän tulee tekemään aseetta. Miltä tuntuu nyt pelata Skyrimia? Kysyin tältä papalta vaan yhtä asiaa. Pikkaa se. Varasta siltä jotakin. Ei se ole nyt niin hirveet, että saa varastaa jotakin. Olkoon, en jaksa. Saanko mä varastaa joskus? Et Ei. ikinä. Muistatko mä tappoin täällä niitä lapsia? Joo. Pekka paha. Sitä mä en tuu unohtamaan. Se oli paha. Matti vaan puhuva. Kuole. Mä tappoin lapsi Skyrimissa muuta. Niin on. Mä oon kauhea assassin, en kokki. Otton kauhea assassinaation. Tulevana. Nyt sä kuolet siis. You must die. You must die. Sä sanot, Mä en jaksa kuvata. Mä jaksan. Haluatko tuu hakemaan? Joo, mä voin nyt kuvaaja. Heippa. Hoidetaan siis kanavaa. Jaakimilla on tämä kypärä. Onko? On. Jaakimilla on tämä kypärä. Kuvaa. Tässä annettako näille irmistysilmeen. Nyt. Mä hakkaan. Se. Siis se, kun sä oot vihainen tai jotain. Tuossa. Joo, mutta nyt jatketaan. Tämä ja Epic King. No sois. Musta mies, katsotaanpa lähempää. Aika ruma siis. Näytäks hiirtopaikka? Mä oon nähnyt sen. Tapaassa. Miksi Ei tässä ole hiihtopaikkaa. Mitä? Ei ole hiihtopaikkaa. Missä on kaupungissa on? Tää miekö? Oipa mulla joku tuki, jos mä voisin piettää tää puhelinta. Jos sulle tonne alle. Terve. Haite. Joo, ei me kauppaan. Nyt ostaa tavaraa papalta. Aika outoa. Mutta mä annussin tässä tätä. Ja niin. Oho, ei olekaan. Nyt hän nähdään. Mä voin tappaa. Voinko sä kuvata minun? Mä katsotaan siihen. Mä otetaan kun loppuihin. Varat pausa. Nyt uusi porno.
toisin. Jatkamme siis seuraavassa jaksossa. Jatkammeko me seuraavassa jaksossa, joka tulee minuutin kuluttua. Heippa!